Ben, gott dann ab. Äiti, mitä on ruoksi? Simitärrä keittää. Okei, mitä sisko tekee? Hän on tietokoneella. Mitä isä tekee? Hän on sohvalla katsomassa telkkaria. Mitä sinä katsot? Uutisia tässä. Haluatko sinäkin katsoa? Tietty. Paikka paikoin aurinkoista. Hei, katsotaan tuota. Hyvä yleisö. Meillä on myynnissä salaisia aarekarttoja. Soittakaa numeroon 0100, niin saatte omanne. Hei, minä haluaisin sen aarekartan. Tässä. Oho, tulipa äkkiä. Tässä se nyt on. Lähdetään seuraamaan sitä. Joo. Yippee! Yippee!